No mutta oikein hyvää päivää katsojat, mun nimi on Roni ja tervetuloa katsomaan Roni Back Showta. Ja siis mun sukunimi on Back, mä unohdin sanoa sen, tai oikeastaan se on Back. Keskityn nyt! Siitä onkin pitkä aika, kun viimeksi ollaan käyty uutisia läpi. Jotkut teistä oli kommentoinutkin, että Roni, missä on uutiset? Niin, mulla on ollut vähän kiireitä. Roni, sulla on aina kiireet. Toi ei ole mikään tekosyy enää. Oikeastaan ei oikein ollut mitään, mitä mä haluaisin uutisoida. Ei ole tapahtunut mitään superoutoa ja erikoista. Kasmir on alkanut tekemään yhteistyötä Lootuksen kanssa ja aikoo julkaista oman vessapaperin. Mutta nyt ollaan taas uutisten parissa, nimittäin nyt on tapahtunut jotain, mitä mä haluan kertoa teille. Joten eiköhän mennä ensimmäisen uutisen pariin. Varmasti moni teistä on kuullut tästä ensimmäisestä uutisesta, nimittäin se on pyörinyt kaikkien TV-uutisten ja lehtien otsikoissa viimeiset puolitoista viikkoa. Eli siis Thaimaassa juniori jalkapallojoukkue ja niiden valmentaja jäi jumiin luolastoon sen takia, että niillä oli semmoinen joukkuehengen kasvatusprojekti käynnissä, että ne menee sinne luolaan ja menee sinne päätyyn, kirjoittaa nimet sinne seinään todisteeksi, että ne on käynyt siellä päädyssä ja tulee takas sieltä luolasta, mutta sitten kun ne oli mennyt sinne luolaan ja mennyt siellä vähän eteenpäin, oli yhtäkkiä alkanut monsuunisateet, joka meinaa sitä, että sataa ihan sairaasti. Jonka takia kävi niin, että ei ne pystynyt enää palata sieltä luolasta pois, koska se oli täynnä vettä. And then when the monsoon rains rushed in, the water started filling in those gaps, and in some cases, as you can see right there, would have made it completely impassable. Loppujen lopuksi ne löysi turvallisen paikan sieltä luolasta 4 kilometrin päästä siitä sisäänkäynnistä. Se oli semmoinen vähän korkeampi tasanne, mihin ne jäi sitten vaan odottamaan, että toivottavasti joku tulee pelastamaan meidät. Siis miettikää sitä. Tämän joukkueen pelaajat oli 11-17-vuotiaita, ja tämä valmentaja oli 25-vuotias varavalmentaja. Päävalmentaja ei ollut lähtenyt tälle matkalle mukaan, koska sillä oli jotain muita kiireitä. Varmaan harmitti tosi paljon, ettei lähtenyt. Oh, ei saisi nauraa tämmöiselle jutulle, mutta joo. Näin nuoria poikia joutuu jumiin jonnekin keskelle luolaa, eikä ne tiedä, että tuleeko kukaan edes pelastamaan niitä. Niillä oli jonkin verran jotain soihtuja ja ruokaa, koska se on todella pitkä luola ja ne oli varautunut sitä varten, että ne menee sinne päätyyn saakka muutenkin, niin totta kai ne otti valoja ja ruokaa mukaan. Mutta ne ei kuitenkaan varmaan varautunut siihen, että ne joutuisi olemaan siellä pari viikkoa vähintään. Ja vielä tämmönen välimaininta, se luola on semmoinen paikka, että siellä on tosi paljon kylttejä, että älkää menkö sinne, mutta silti ne meni sinne. Siis Suomessa, kun jalkapallojoukkue haluaa kasvattaa joukkuehenkeä, niin mennään yhdessä jonnekin mäkkäriin syömään. Mutta Thaimaassa pitää mennä sitten tommoseen luolastoon, mihin ei saisi mennä. Siellä on semmoisia isoja kylttejä, että ei saa kulkea tästä eteenpäin, että hengen vaarallista, älä mene. Joo, mennäänkö joukkueen kanssa tonne luolastoon? Tää on tosi hyvä tämmönen joukkueharrastusidea. Okei, tarina jatkuu. Vanhemmat alkoi sitten pohtimaan, että okei, missä meidän lapsi on, ettei ole näkynyt pariin päivää, että onkohan niille tapahtunut jotain. Ne ilmoitettiin kadonneeksi ja sit jotkut vanhemmat oli mennyt sinne luolan suuaukolle. Suuaukko, onko sen nimi suuaukko? En tiedä. Oli mennyt sinne luolan sisäänkäynnille ja sieltä oli löytynyt lasten kenkiä sun muita, mitä ne oli jättänyt ennen kuin ne meni sinne luolaan. Että sitten se oli aika selvä juttu, että ne lapset on siellä jumissa ja siellä on niin paljon vettä, että ne ei pääse sieltä pois. 9 päivää nämä lapset otti siellä luolassa, että joku tulisi pelastamaan, toivoi, että ehkä joku päivä sieltä joku tulee ja sit tuli 2 brittiläistä sukeltajaa. Ja tästä tilanteesta löytyy videopätkää, missä ensimmäisenä kysymyksinä yksi lapsi kysyy, että mikä päivä tänään on? How many of you? 13? Brilliant. Many people are coming. Many, many people. We are the first. Many people come. What day? Tomorrow. No, what day is it? Monday. Monday. Koska ne on ollut siellä luolan sisällä, missä ei näy mitään valoa tai mitään merkkejä siitä, että mikä päivä on, niin ne ei edes tiennyt, että kuinka kauan ne on ollut siellä luolassa. Aika hurjaa, sanoisinko näin. I am really happy. We are happy too. Yes, thank you so much. Thank you so much. Okay. Aika sympaattinen videopätkä, mutta samaan aikaan suhteellisen pelottava. Ihan mahdoton edes kuvitella, että mä olisin siellä istumassa jossain keskellä luolaa ja olisin noin positiivinen kuin ne lapset on. Miten ne lapset oli niin rauhallisia? No varmaan sen takia, että ne on ollut siellä jumissa niin pitkään, että ne ei jaksa alkaa mitään panikoimaan enää. No, sitten kun ne oli löydetty, alettiin pohtimaan, että mikä olisi paras tapa saada ne pois sieltä, ilman että kukaan kuolee tai vahingoittuu tai niin, mikä olisi paras tapa. Samalla totta kai sinne meni uusia sukeltajia, jotka vei sinne ruokaa ja valoa ja suojuksia niiden päälle ja
joku lääkärisukeltaja meni sinne kanssa parantamaan niiden haavoja. Mutta niin, edelleen oli se ongelma, että siellä on 12 lasta ja yksi aikuinen. Miten ne saadaan pois sieltä? Se tunneli on tosi pitkä, 4 kilometriä pitkä, jossa sukeltaminen on tosi vaikeaa, siellä on kovia virtauksia, siellä on pilkko pimeätä, se vesi on mutasta, siinä ei näy yhtään eteenpäin. Ja kaiken lisäksi siellä on vielä niin ahtaita paikkoja, ettei niistä pääse edes läpi sukelluspuvun ja sen happitynnyrin kanssa. Edelleenkin, minkä takia ne meni sinne luolastoon? Minkä ihmeen takia? Kukahan sinne haluaa mennä? Toi on niinku, no joo. Pohdittiin myös, että olisiko kaikista paras tapa porata sieltä ylhäältä reikä siihen luolan kohdalle ja sit nostaa ne lapset sieltä jotenkin ylös. Vähän niinku Chiilessä vuonna 2010, kun siellä jäi jotain kaivostyöntekijöitä sinne maan alle jumiin. Mutta se on taas todella hidas projekti, siihen menee monta kuukautta. Chiilessä niillä kesti varmaan joku 5 kuukautta, että ne pääsi sieltä maan alta pois. Ja tässä Thaimaan luolatilanteessa oli myös semmoinen ongelma, että monsuunisateet oli jatkumassa, joka meinasi sitä, että sinne oli tulossa vielä enemmän vettä, joka olisi voinut johtaa jopa siihen, että se luola täyttyy vielä enemmän vedestä, ja sit siellä ei olekaan enää sitä kielkettä, missä ne lapset on turvassa. Tässä oli myös semmoinen pieni ongelma, että kukaan näistä lapsista ei osannut edes uida, tai ainakin näin sanottiin kaikissa uutisissa. Ja niissä tunneleissa sukeltaminen on niin vaikeaa, että edes ammattilaissukeltajat ei halua edes mennä sinne sukeltamaan. Niin, jos sä oot lapsi, joka ei ole syönyt mitään johonkin 10 päivään, ja sä et osaa edes uida, niin sä tuskin tuut selviämään siitä, että sä sukeltelet siellä 4 tunnin matkan ulos luolastoa pitkin, missä edes ammattilaissukeltajat ei sukeltaisi. Sitten myös yhdysvaltalainen miljardööri tiedemies Elon Musk ehdotti yhtä ideaa. Sen firma oli kehittänyt semmoisen kapselin, mihin voisi laittaa sitten yhden lapsen sisään, ja ne sukeltajat veisi sen kapselin sieltä sitten koko sen 4 tunnin matkan ulos. Ja siis se kapseli vaikutti kyllä todella ahdistavalta. Miettikää, kun pitää olla semmoisessa pienessä pikkupurkissa ja sä et näe tyyliin edes ulos, että mitä siellä tapahtuu. Mutta jos vaihtoehtona on, että sun pitää itse sukeltaa sieltä pois sitä luolastoa pitkin, niin ehkä mä mieluummin menen vaan semmoiseen kapseliin ja laitan musiikkia korvia on silleen, että noni, 4 tuntia pitää vaan odottaa, sit pääsee pois. Ja vielä kaiken kukkuraksi yksi sukeltaja kuoli sinne luolastoon, kun se oli vienyt lisähappea sinne päätyyn. Sitten se oli lähtenyt takaspäin ja sillä oli loppunut happi ja sitten se oli kuollut sinne luolastoon. Että jos ammattilais Navy Seal sukeltaja kuolee, niin miten joku aliravittu lapsi voi päästä sieltä ulos? No sitten taas tarina jatkuu. Loppujen lopuksi päätettiin, että kaikista paras tapa olisi se, että 2 sukeltajaa tulee sen lapsen kanssa sieltä luolastosta läpi sukeltaen, silleen, että sillä lapsella on vaan semmoinen maski, mihin se hengittää, sillä ei ole semmoista tynnyriä selässä. Ja se tekniikka on toiminut hyvin, nimittäin 8 lasta ollaan saatu sieltä jo pois, ja on suunniteltu, että tänään kaikki loput 5 saataisiin sieltä ulos. Eli ensin tuli 4 ulos, sitten tuli 4 ulos, ja nyt tulee vielä loput 5. Että joo, tilanne on tämä tällä hetkellä. Tämä on ollut varmaan tämmöinen vuoden 2018 isoin uutisjuttu, mitä on niinku uutisoitu ihan loputtomasti. Josta on taas herännyt tosi paljon keskustelua, että minkä takia ihmiset välittää niin paljon, että nämä lapset pääsee sieltä ulos. 100 uutisartikkeleita tulee päivittäin, että mikä siellä on oikein tilanne. Samaan aikaan kuitenkin 1000 lapsia kuolee jossain Afrikassa nälänhätään. Niin, mulla on vähän semmonen 2-jakoinen mielipide tohon, että onhan se nyt loistavaa, että ne saadaan sieltä pois. Ja mitä isompi juttu tää on, niin sitä enemmän siellä laitetaan resursseja, että ne oikeasti selvii ne lapset. Mut samaan aikaan mulla on vähän semmonen fiilis, että toi on mennyt aika yli. Koska sinne luolan lähelle on syntynyt semmoinen mediakylä, missä on kaikenlaisia journalisteja ja TV-lähetyksiä käynnissä jatkuvasti. Siis siellä on varmasti enemmän median edustajia kuin pelastajia niille lapsille. Koska tää tarina on niin kiinnostava, että siitä pitää uutisoida ympäri maailmaa. Esimerkiksi siellä luolan ulkopuolella on näitten lasten vanhemmat, ja niiden reaktioita jatkuvasti kuvataan, että oh my god, nyt se kuuli, että sen lapsi on elossa. Miten se reagoi? Alkaako se itkeä vai mitä se tekee? Minkä takia niitä vanhempia pitää kuvata, ne on varmaan ihan tarpeeksi stressissä jo siitä, että niiden lapset on jumissa siellä luolan sisällä. En tiedä, tää on tätä nykymaailmaa. No, kuitenkin tänään kun tää video tulee ulos, ne viimeiset lapset pelastetaan sieltä, ainakin nykyisten tietojen mukaan, ja se valmentaja. Että hyvin todennäköistä on se, että ne lapset on tällä hetkellä turvassa, kun sä katot tätä videota. Mut joo, loppujen lopuksi pakko myöntää, että aika mielenkiintoinen tarina. Kaiken näköistä täällä maapallon päällä tapahtuu.
Ja mä oon puhunut tästä uutisesta nyt 45 minuuttia, joten eiköhän tää uutisvideo tässä näin. Mun nimi on Roni Back, painakaa tykkäystä, jos haluatte lisää uutisvideoita, se on moi moi!